Hyvää huomenta kaikille. Mä oletan, että tämä kuuluu tämä ääni. Hyvä. Vuonna 2015 Suomeen tuli ennennäkemätön määrä turvapaikanhakijoita. Maahanmuuttovirasto perusti syksyn aikaa satoja vastaanottokeskuksia ja niihin palkattiin pikaisesti henkilökuntaa. Myös alkuterveyshaastattelut ja kartoitukset tuli järjestää mahdollisimman pikaisesti. Jälkikäteen voi todeta, että vastaanottokeskusten terveystarkastuksista ja terveyspalvelusta selvittiin kansainvälisen arvioinnin mukaan ihan hyvin. Nyt olemme tilanteessa, että noin kolmasosa turvapaikanhakijoista saa oleskeluluvan ja siirtyy kuntiin. Loput lähtevät takaisin kotimaahan tai jäävät Suomeen laittomasti. Kielteisen päätöksen saaneet ja laittomasti maahan jäävät turvapaikanhakijat ovat Suomessa uusi ilmiö, johon hallitus on pyrkinyt luomaan yhteisen kannan. Turvapaikanhakijoiden hyvinvointi on kuitenkin julkisessa keskustelussa jäänyt turvapaikkapolitiikan ja lupaprosessien jalkoihin. Olen hyvin iloinen siitä, että olemme vihdoin saaneet pakolaisten ja turvapaikanhakijoiden mielenterveystyön agendalle. Paloma-hanke, mutta myös muut maahanmuuttajien mielenterveyttä ja hyvinvointia edistävät hankkeet ovat tärkeitä sen vuoksi, että tarvitsemme menetelmien kehittämistä, kokemuksen vaihtoa ja palvelujen kehittämistä. Haluan erityisesti korostaa, että kaikkien osaaminen ja kokemus on tärkeää, niin julkisen, yksityisen kuin kolmannenkin sektorin asiantuntemuksen hyödyntäminen. Kansallisessa mielenterveys- ja päihdesuunnitelmassa eli MIELI-suunnitelmassa on laadittu valtakunnalliset linjaukset mielenterveys- ja päihdetyön kehittämiseksi Suomessa. Ohjelma on päättynyt ja suunnitelman loppuarviointi oli viime vuonna. Ohjelman ulkoisen arvioinnin tehnyt arviointiryhmä nosti loppuraporttiinsa mukaan maahanmuuttokysymykset ja viittasi Euroopan psykiatriyhdistyksen suosituksiin, jotka koskivat pakolaisten mielenterveyden ja mielenterveyspalvelujen kohentamista. Johtopäätöksenä todettiin, että edistävän ja ehkäisevän työn alueella tulee huomioida nopeasti kasvaneen maahanmuuttajaväestön tarpeet. MIELI-suunnitelman ohjausryhmä ehdotti ohjelman päättyessä mielenterveys- ja päihdetyölle painopisteitä vuodelle 2020. Niihin kuuluu nyt muun muassa haavoittuvimpien ryhmien palveluiden järjestäminen ja mielenterveyttä vahvistavien ja ongelmia ehkäisevän työn lisääminen. Tiedämme, että kotouttamiseen liittyvä aktiivinen tuki toimii mielenterveys- ja päihdeongelmia ehkäisevästi. Tiedämme myös, että erityistä huomiota tulee kiinnittää yksin saapuviin lapsiin ja nuoriin sekä traumatisoituneiden asianmukaiseen hoitoon. Yksin tulleita alaikäisiä lapsia saapui vuonna 2015 maahamme yli 3000, mikä on 15 kertaa enemmän kuin aikaisemmin. Tämä on siis huomattava muutos. Palvelut ovat lähteneet kehittymään suunnitelman mukaiseen suuntaan, ja nyt on maakunnallinen sote-kehittäminen lähtenyt käyntiin, ja näemme, että näitä linjauksia on maakuntien kehittämistyössä otettu huomioon. Emme kuitenkaan ole vielä maalissa, ja nyt on juuri oikea aika miettiä, miten maakuntien palvelukokonaisuudet saadaan kuntoon ja palveluketjut toimiviksi. Siksi Paloma-hankkeen kehittämistyö ja sen tulokset olisi hyvä saada mukaan maakuntien kehittämistoimintaan. Työ on haasteellista senkin takia,
etteivät sote-uudistukseen ja valinnanvapauteen liittyvät kaikki yksityiskohdat ole vielä tiedossamme. Hyvät kuulijat, hallitus tähtää muutokseen ja uudistumiseen 5 painopistealueella niin sanottujen kärkihankkeiden avulla. Näistä yksi kärkihanke koskee terveyttä ja hyvinvointia. Sen alaohjelman tavoitteena on lapsi- ja perhepalveluiden palvelujärjestelmän uudistaminen kunnan ja maakunnan ympäristöön. Maahanmuuttajalapsia ja perheitä koskevat tavoitteet on kirjattu erilliseen maahanmuuttajaosioon, ja tämä sen vuoksi, että maahanmuuton ja perheiden monimuotoistumisen myötä maahanmuuton merkitystä ja sen vaikutuksia on yhä haasteellisempaa tunnistaa osana perheen ja jäsenten arkea ja kokemuksia. Kun maakunnan tehtäväksi tulee järjestää kaikki lasten ja perheiden sosiaali- ja terveyspalvelut sekä yhteensovittaa eri tuottajien palvelut sujuviksi ja asiakaskeskeisiksi hoito- ja palveluketjuiksi, herää kysymys, miten maahanmuuttajataustaisten perheiden ja lasten osalta tulisi toimia? Millaiset palvelut vastaavat maahanmuuttajataustaisten lasten ja perheiden tarpeisiin niin perus- kuin erityistason palveluissa? Näihin kysymyksiin haetaan vastauksia vahvistamalla poikkihallinnollista yhteistyötä yli sektorirajojen sekä lisäämällä lasten, nuorten ja perheiden kanssa työskentelevien ammattilaisten osaamista. Hankkeessa tullaan muun muassa pilotoimaan kokeilua, jossa perhekeskukset ottavat koordinaatiovastuun perheiden kotouttamissuunnitelmien laatimisesta ja seurannasta. Myös lastensuojelua tullaan kehittämään vastaamaan turvapaikanhakijoiden ja muiden maahanmuuttajataustaisten lasten ja nuorten tuen tarpeisiin. Lapsi- ja perheiden kärkihanke eli LAPE-muutosohjelman toivottuna tuloksena olisi, että poikkihallinnollinen koordinaatio vahvistuisi kaikilla tasoilla, että integroituneet palvelut huomioisivat myös monikulttuurisuuden ja että palvelujärjestelmä huomioisi paremmin perheiden moninaisuuden. Ja perheiden moninaisuus tarkoittaa siis myöskin enemmän kuin maahanmuuttajataustaisia perheitä. Tämän haluan vielä selvyyden vuoksi sanoa. Tarkoituksena on lisäksi kehittää alaikäisten yksin tulleiden turvapaikanhakijoiden edustajajärjestelmää. Hyvä seminaariväki. Paloma-hankkeen tavoitteena on rakentaa valtakunnallinen toimintamalli pakolaisten ja vastaavista lähtökohdista tulleiden mielenterveystyöhön. Me tarvitsemme myös mielenterveyspuolella maakuntapohjaiseen järjestelmään sopivan valtakunnallisen toimintamallin maahanmuuttajataustaisten henkilöiden mielenterveysongelmien ennaltaehkäisemiseksi, tunnistamiseksi ja hoitamiseksi. Tässä työssä te olette avainhenkilöitä, koska teillä on paras tieto ja osaaminen siitä, miten ja mihin suuntaan palvelujärjestelmää tulisi kehittää. Ja toivon, että tästä päivästä tulee antoisa ja hyvä. Kiitos. Kiitos, Viveka. Ja nyt yleisöllä olisi mahdollisuus tehdä pari kysymystä, kun meillä on täällä ministeriön edustaja paikalla, joka vastaa STM:ssä tästä maahanmuutto- ja turvapaikkapolitiikasta. Ja kun niitä kysymyksiä mietitte, niin mä olisin ihan niin kuin semmoinen kysynyt semmoista asiaa, kun eilen täällä niin kuin puhuttiin, niin kuin Verkku toi esille tämmöisen niin kuin moraalisen konfliktin, mikä on mielenterveydelle raskasta. Ja sitten itse asiassa siinä päivän kuluessa niin kuin aloin miettiä sitä, että tämä moraalinen konflikti, niin sehän nousee aika paljon esille näissä
työntekijöiden, jotka toimii ruohonjuuritasolla, niin heidän niin kuin taakkana tai raskautena siinä työnteossa. Ja sitten se tuntui, että niin meillä oli tanskalainen puhuja ja ruotsalainen puhuja, ja hekin sanoivat, että on niin vaikeaa tehdä sitä ihmisten mielenterveyden tukemista, koska on sellaisia niin rakenteita, jotka vaikeuttaa sitä. Ja eilen myös nousi niin oikeudenmukainen, että oikeudenmukaisuuden tunne on yksi, joka niin ylläpitää mielenterveyttä. Ja sitten mielenterveystyössä on niin tehty paljon ollut EU-hankkeitakin niin stigman vähentämiseksi. Ja sitten niin kuin, puhun nyt niin kuin itse, mutta mä niin kuin olen kuullut näin, että sitten kuitenkin tuntuu, että tällä hetkellä meillä niin kuin tulee ylätasolta tämmöisiä asioita, jotka hankaloittaa. STM nyt ei voi vaikuttaa turvapaikkapolitiikkaan, mutta kuten sanoit, että on niin kuin tietty prosentti, joka tulee saamaan positiivisen ennen kuin ihmisiä on haastateltu, niin siinä tulee semmoinen niin kuin ajatus, että kuinka oikeudenmukaisesti yksilöä kohdellaan. Ja sitten toinen on tämä niin kuin termien käyttö, että mielenterveydessähän on niin kuin paljon tehty töitä sen eteen. Ja nyt on otettu tämmöinen termi ylätasolta kuin laiton, jolloin esimerkiksi joku lapsi tai nuori, häntä kutsutaan laittomaksi, joka on niin kuin stigmatisoiva ihmiselle, jolla on monta muutakin stigmaa. Hän on niin kuin, hänellä on mielenterveysongelma, hän on etnisesti erilainen ja sitten häntä vielä sanotaan laittomaksi. Niin näetkö sä, että onko tässä, kun ajatellaan, että asiat hoituu, kun kohdataan ja käydään dialogia, niin onko tässä jotain niin kuin mahdollisuutta tämän perustason työntekijöiden, jotta he jaksaisi siellä tehdä tätä vaativaa työtä, niin käydä dialogia tämän ylätason kanssa? Ja miten se olisi mahdollista? Joo, siis mä tunnistan hyvin tämän moraalisen ja eettisen niin kuin ongelman. Ja tietenkin me myöskin siellä ministeriötasolla, me miehet ollaan siis saman paineen kohdalla. Ja tämä laittomasti maassa olevien tämän hetken tilanne on hyvä esimerkki siitä. Ja täytyy sanoa, että näin STM-virkamiehenä, niin tietenkin, siis mitä me pystytään tekemään auttamaan perustason ihmisiä on se, että me pyritään katsomaan, missä se lainsäädäntö menee. Ja sitähän me ollaan nyt yritetty katsoa, kun tuli tämä uusi kuntainfo. Eli mikä se lainsäädäntö tällä hetkellä on, mitkä on kansainväliset velvoitteet ja sen pohjalta muodostaa näitä selkeitä ohjeita. Mutta ongelma siis, tai yksi ongelma on se, että erityisesti sosiaali- ja terveydenhuollossa on sellaisia harmaita alueita, jotka ei ole säädetty lainsäädännön. Siellä on hyvin paljon sitä ammattihenkilön harkintaa. Ja siis multa kysytään, että kuinka monta päivää laittomasti maassa tai ihmisille, joka tarvitsee hätämajoitusta, niin kunta voi myöntää. Ja ei ole laissa sanottu, että kuinka monta päivää. Ei ole sanottu. Ja silloin mekään ei voida niin kuin ylittää sitä lainsäädäntöä, vaan se on jokaisen ammattihenkilön niin kuin arvioitava. Että kyllä valitettavasti, niin kuin, tai myöskin tavallaan onneksi, niin suuri osa näistä arvioista tehdään ammattihenkilön toimesta siellä ruohonjuuritasolla. Tämä mitä tässä tapahtuu? Eikö tuliks mä liian? Joo, mä varmaan tulin. Et nimenomaan tämä lainsäädännön ja sen ammattihenkilön toiminnan välillä on siis mahdollisuuksia, mutta se voi myöskin stressata ihmisiä. Mutta me pyritään nyt selkeyttämään sitä lainsäädäntöä ja myöskin informoimaan ministereitä siitä, että missä nämä lainsäädännön kulmakivet menee. Ja sen jälkeen tietysti meidän hallitus ja nämä sitten kertovat meille virkamiehille, että halutaanko tätä lainsäädäntöä kenties kehittää, niin kuin nyt on sanottu, että halutaan lainsäädäntöä kehittää tältä osin, niin me ollaan tehty niin kuin kaikki, mitä me voidaan. Valitettavasti se kestää vähän, kun pitää aina sitten tätä lainsäädäntöä käydä läpi ja on oikeuskanslerinkin kanssa siitä puhuttu. Eli on pyritty varmistamaan, että se tulkinta, mikä on tullut meiltä, olisi niin kuin lainsäädännön mukainen. Nyt täytyy sanoa sitten ihan tähän seuraavaksi, että minä siis itse en ole juristi, mutta meidän juristit. Olisiko kysymyksiä tai kommentteja tai terveisiä, kun on siihen mahdollisuus? Tuolla yksi.
Tiina Hofström, johtava sosiaalityöntekijä Hämeenlinnan kaupungin pakolaisten vastaanotosta. Mä kysyisin, sä mainitsit tuossa, että tätä edustajajärjestelmää on tarkoitus kehittää. Eli kertoisit sä siitä tarkemmin ja onko tulossa, kun Migrillä on siis selkeät ohjeistukset edustajille, mutta sitten siinä vaiheessa, jos alaikäisenä maahan tulleet saa sen myönteisen päätöksen, niin sitten siinä vaiheessa käytännössä se edustajien ohjeistus sitten katoaa. Että onko siihen tulossa jotain, onko sulla siitä tietoa? Nyt tämä edustajajärjestelmän uudistaminen on niin alkuvaiheessa, että mä en valitettavasti pysty sanomaan, mitä siellä siis faktisesti tehdään ja tuleeko kenties myöskin lainsäädäntömuutoksia. Mutta siis lähtökohta on juuri se, minkä sä tunnistit, että järjestelmä ei kaikilta osin tällä hetkellä ole toimiva. Ja edustajia on vaikea saada tai yhdellä edustajalla voi olla hyvin monta lasta. Että ne ongelmat on tiedossa, mutta en osaa sanoa, mikä se lopputulos tulee olemaan, valitettavasti. Joo, kiitos kysymyksestä. Leikkaan tähän nyt vähän Vivekan väliin, mutta en malta olla ottamatta puheenvuoroa. Mä oon Herman Jansson ja Migristä ja vastaan Migrissä edustaja-asioista. Ja niin, tähän kysymykseen, että mitä tulevaisuus tuo, niin toden totta, työ- ja elinkeinoministeriöllä ja Migrillä ja STM:llä on tämmöinen kehittäminen työn alla ja varmasti kevään mittaan saadaan siitä asiasta vähän konkreettisemmin asioita selville ja niistä myöskin tiedotetaan sen mukaan, kun asiassa päästään eteenpäin. Mutta tässä vaiheessa niin mielelläni keskustelen kyllä paikalla olijoiden kanssa alaikäisten edustajajärjestelmästä ja sen kehittämistarpeista ja ministeriön ja Migrin puolesta, niin varmaan palataan lähitulevaisuudessa asiaan. Ehkä sellainen kommentti, että joo, tämä koski edustajajärjestelmää, mutta siis kun tuo maakuntauudistus tulee, niin nyt ylipäänsä katsotaan koko tätä alaikäisjärjestelmää, että mikä tulee olemaan se maakunnan rooli siis niin kuin vastaisuudessa. Että tässä on kyllä niin kuin isot rakenteelliset kysymykset myöskin pöydällä. Kiitos Viveka, kun tulit avaamaan korkealta tasolta tämän meidän seminaarin.